No niin, morjes Jari. Majatta. Mä oon nyt lehdistä lukenut, että Yhdysvalloissa on menossa jonkinlainen vallankaappaus. Mitäs tää tämmönen oikein meinaa ja eikö kyseessä ollut jonkinlaiset demokraattiset vaalit? Kyllä, itsekin olen lukenut sekä lehdistä että Twitteristä, että vallankaappaus on käynnissä ja myöskin, että länsimainen sivilisaatio ja demokratia molemmat ovat uhattuina. Eli tämä on varmaan ihan tämmöinen oleellinen jakson aihe meille. Joo, jotenkin vaikea ehkä nähdä, että mistä tämä tulkinta niin kuin varsinaisesti juontaa. Eli niin pitkälle kuin mä itse olen ymmärtänyt, niin nimenomaisesti niin tämmöinen demokraattinen vaalitapa on tällaisen vallankumouksen tai vallan anastamisen ikään kuin jonkinlainen vastakohta. Että mistä luulet, mistä tällaiset puheenvuorot kumpuaa? No entä katsotaan näitä puheenvuoroja tässä ensin ja sitten lähdetään analysoimaan tai arvailemaan, että minkälainen ajatusprosessi siellä on ollut taustalla. Eli täällä on tosiaan siis hyvin arvovaltaisia henkilöitä, paljon arvovaltaisempia kuin meidän show. Kertomassa, että vallankaappaus on ihan imminentti nyt. Eli tässä on muun muassa Martti Koskenniemi, kansainvälisen oikeuden professori, kirjoittaa Turun Sanomissa, että Trump muistuttaa monin tavoin Mussolinia ja vertailee tässä Trumpia fasismin nousuun otsikolla Näinkö demokratia loppuu? Kysymysmerkki. Sitten taas Twitterissä valtio-opin professori Kimmo Grönlund, joka on myös demokratiatutkija, vertaa Trumpia Hitleriin ja puhuu myös tässä vallankaappauksesta, eli käyttää tällaista ilmaisua, eli coup d'état. Eli että vallankaappaus on käynnissä. Ja mä otan vielä kolmannen poiminnan tästä. Liisa Jaakonsaari, europarlamentaarikko ja Suomen Atlanttiseuran puheenjohtaja, joka siis huolehtii tällaisista euroatlanttisista suhteista, niin toteaa näin Twitterissä. Vainot ja karkotukset ovat alkaneet, oikeusvaltion periaatteita loukataan rankasti. Paavi vertasi Trumpia Hitleriin, minä Staliniin. Eli tässä olisi nyt ainakin jotain, mistä valita meillä, eli että onko Trump Hitler, onko hän Mussolini vai onko hän Stalin, vai onko tässä kenties jostain muusta kyse. Eli tällaisia painavia puheenvuoroja varmaankin tavallinen lehtien lukija ja kansalainen on hyvin, hyvin huolissaan, kun asiantuntijat antavat tällaisia asiantuntijalausuntoja. Joo, olisiko se niin järkevää lähteä perkaamaan tätä sitten ihan tämän ikään kuin demokratian kautta? Niin, että Että tässä on niin esitetty tällaisia näkemyksiä, että jotenkin ihan niin kuin Trumpin voitto ei jotenkin olisi ollut demokratian mukainen, mitkä jotenkin tuntuu tosi kummallisilta. Ihan oikea huomio, että Hillary Clinton voitti popular votein vaaleissa, mutta Yhdysvaltojen vaalijärjestelmä on rakennettu tavalla, joka estää tällaisten ikään kuin väestöllisten keskittymien niin ylirepresentoinnin päätöksenteossa. Eli se sinänsä tämä havainto ei vielä hirveän paljon kerro siitä, että tämä prosessi jotenkin itsessään olisi ollut epädemokraattinen. Ainakaan Niin, mulle. että niin Clinton voitti siis tämän popular votein vaalissa, jossa ei mitata popular votea, eikä Joo. ole koskaan mitattukaan. Että on vähän, mitä tähän nyt oikeastaan pitäisi sanoa. Että tuo ei ole kauhean hyvä argumentti. Että se on varmaan ihan normaali, että mistä tahansa tällaisessa kilpailullisessa tilanteessa niin rationaaliset kilpailijat pyrkii maksimoimaan sitä tulosta, jota mitataan, eikä sitä tulosta, jota ei mitata. Eli mä en ihan ymmärrä tuota argumenttia ollenkaan. Eli Trump voitti siis, jos nyt äänillä mitataan, niin tämä ei ollut edes mitenkään kiistanalainen tulos, vaan että tulos oli tosi selvä. Ja että paljon tiukempiakin tuloksia ollaan lähihistoriassa nähty.
Mutta että varmaan tässä nyt tarkoitetaan jotain muuta, että yleensä se menee sitten siihen, että kun joudutaan toteamaan, että Trump voitti itse asiassa saamalla enemmän ääniä ja voittamalla valitsijamiehet ja kaikkien lakien ja pykälien mukaisesti, niin sitten aletaan vetoamaan johonkin tällaisen demokratian teoriaan. Että esimerkiksi no, ei demokratia tarkoita enemmistön tyranniaa tai jotain sinne päin. Tai että demokratia ei saa haastaa ihmisarvoa. Tai joku tämän tyyppinen teoria siinä sitten tulee, jolla sitten pyritään haastamaan tämän Trumpin presidenttiyden legitimiteetti. Mitä mieltä olet näistä? No varmaan tässä on taustalla just sellainen hyvin ehkä hämmentynyt käsitys siitä, että mitä demokratia on. Ja sen ei varmaan ole sinänsä hirveän hämmentävää, koska tuntuu, että monella demokratiatutkijallakin on hirveän hämmentynyt käsitys siitä, että mitä demokratia on. Ja tästä ei ainakaan valtiotieteessä käsittääkseni vallitse mitään niin kuin syvää yksimielisyyttä, että mikä varsinaisesti on demokraattinen prosessi. Mutta varmaan tähän yleensä liitetään semmoisia yleisiä keskeisiä periaatteita, niin kuin se, että esimerkiksi enemmistöllä on ainakin jonkinlainen painotus siinä päätöksenteossa. Eli ikään kuin jos voitat enemmistöllä vaaleja, tai ainakin jos sinulla on enemmistö ikään kuin näistä henkilöistä, jotka päätöksiä tekee, niin silloin näiden henkilöiden edustamat preferenssit tulee ikään kuin paremmin edustetuiksi siinä päätöksenteossa. Ja usein varmaan liitetään, tai aina liitetään yleensä myös sitten jotain rajoitteita tälle enemmistövallan käytölle. Eli jotain perusoikeuksia, mistä ei voida äänestää. Mutta tämä keskustelu on usein tosiaan aika hämmentynyttä ja varsinkin tuntuu, että on paljon ihmisiä, jotka pitää ikään kuin demokraattisuutta sinänsä jonkinlaisena itseisarvona ja hyveenä, mitä pitää vaan niin kuin tunkea ja lisätä joka mahdolliseen niin kuin niemennotkoon. Eikä sitä ikään kuin tällä analyyttisesti lähdetä käsittelemään tämmöisenä pelkkänä prosessina, joka tuottaa ainakin toivottavasti hyviä lopputuloksia. Mm. Joo, siis tavallaan että tässä ehkä vähän sekoitetaan tai yhdistetään sekä tätä demokraattista päätöksentekomenetelmää, eli se, että jostain asiasta päätetään äänestämällä, ja sitten muita tällaisia arvoja, joita ei välttämättä joko eksplisiittisesti määritellä, tai sitten ne määritellään sellaisella tavalla, jotka ei kestä mitään tarkempaa analyyttistä tarkastelua. Eli esimerkiksi se, että jos sanotaan, että vaikka demokratiassa pitää kunnioittaa yksilön oikeuksia, niin no okei, mietitään joku vastaesimerkki tälle, että no mitä se nyt tarkoittaa, kun sanotaan, että kunnioitetaan yksilön oikeuksia. Että esimerkiksi vaikka minkälainen veroprosentti saa olla demokraattisella päätöksellä, jos ajatellaan, että vaikka yksilöllä on oikeus omaan omaisuuteensa, niin silloin me huomataan hyvin nopeasti, että meillä ei olekaan mitään tarkkaa määritelmää siitä, että mistä yksilön oikeudesta tässä nyt puhutaan. Joo, ja siis moni tämmöinen kahden markan juristi niin usein toistelee tällaista niin kuin ihmisoikeudet ovat jakamattomia tai vaikka sitten käytännössä ne on täysin jaollisia, jos ei muuten, niin ainakin suhteessa toisiin ihmisoikeuksiin. Et niitä oikeastaan ei sellaisinaan voi toteuttaa useinkaan. Joo, mä muistan, tuli mieleen tällainen, tämä oli joku tällainen YK-päätös, en muista tarkkoja yksityiskohtia, mutta siis ehdotus oli muun muassa se, että internet on ihmisoikeus, mikä tietenkin herättää sellaisen pienen kysymyksen, että jos kerran internet on ihmisoikeus, niin miten näitä ihmisoikeuksia nyt sitten voidaan olla loukkaamatta tilanteessa, jossa esimerkiksi internetin tuottaminen vaatii rahaa ja se raha on saatava joltain, ja esimerkiksi varmaan omistusoikeuskin on ihmisoikeus, niin käytännössä tällaisessa tilanteessa, ja tätä voisi soveltaa tosi monelle politiikan sektorille, otetaan nyt vaikka Yhdysvaltain politiikasta vaikka tämä terveydenhuoltouudistus, niin sanottu Obamacare, jota republikaanit vastusti raivoisasti. Niin joku voisi sanoa, että okei, että pääsy hyvään terveydenhuoltoon, että sehän on ihmisoikeus. Jälleen kerran,
onko vaikka ihmisen oikeus päättää omasta terveydenhuollostaan tai siitä, että haluaako hän maksaa siitä, onko se ihmisoikeus. Ja kumpaa tahansa näistä voidaan argumentoida ihan yhtä hyvin. On, mutta tämä on ehkä jotenkin pakko lähestyä niin kuin negatiivista ja positiivista tavallaan oikeuksien, ihmisoikeuksien lähtökohdasta, eli vapautta jostain ja vapautta johonkin. Ja, tässä ei itse asiassa niin kuin negatiivisten ihmisoikeuksien tai vapausoikeuksien ja demokratian yhdistämisessä ei välttämättä sinänsä ole ihan hirveän isoa ongelmaa, että ne itse asiassa niin kuin loogisesti pystytään jossain määrin yhteensovittamaan. Mutta heti kun sinne ruvetaan luomaan, niin kuin, että kuinka monta kristillistä radiokanavaa jokaisen tulee kuulla omassa niin kuin FM-radiossaan, tyylisiä oikeuksia, tai vesi on ihmisoikeus, tai oikeastaan mikä tahansa positiivinen oikeus, niin se väistämättä johtaa siihen, että niitä negatiivisia vapauksia ja oikeuksia joudutaan jossain määrin rikkomaan. Ihan me ei tarvitse mennä siihen niin kuin välttämättä jossain määrin debatoituun, onko omistaminen ihmisoikeus, no se on ihmisoikeus, mutta olettaen, että se välttämättä ei sitä olisi, niin omaisuutta on ainakin vaikea takavarikoida kieltään ilman, että sä loukkaat niiden henkilökohtaista koskemattomuutta, mikä varmaan on fundamentaalinen ihmisoikeus. Ja niin kun sen loukkaamisen uhka on ainakin väistämättä oltava siinä taustalla, mikäli veroja tai varoja voidaan mitenkään niin kun mielekkäästi kerätä ja uudelleen jakaa näihin oletettuihin uusiin oikeuksiin. Kyllä, ja tietenkin tässä herää se kysymys, että kun yritetään ikään kuin poistaa sitä legitimiteettiä tältä Trumpin äänestäjäkunnalta ja tältä äänestystulokselta, niin herää se kysymys, että yritetäänkö näitä kysymyksiä ikään kuin siirtää poliittisen päätöksenteon ulkopuolelle. Eli että yritetään ikään kuin jäädyttää tietynlainen poliittinen järjestys tietyllä tavalla ja sen jälkeen sanoa ihmisille, että oikeastaan teillä ei ole mitään rauhanomaista keinoa muuttaa tätä järjestystä. Eli jos te haluatte poliittista muutosta tietyissä asioissa, niin sori vaan, teillä ei ole nyt mitään keinoa tähän, ei laillista eikä laitonta, ei rauhanomaista eikä väkivaltaista. Ja tästähän siinä on kyse, kun aletaan sanomaan, että esimerkiksi nämä Trumpin äänestäjät tai Trump, että he ovat nyt tällaisia demokratian vastavoimia. Että mitä vaihtoehtoja niille henkilöille jää, jotka nyt sitten vaikka Yhdysvalloissa sattuvat kannattamaan jotain sellaista poliittista asiaa, jota vaikka demokraattipuolue ei edistä? Niin ei varmaan mitään. Siis käytännössähän silloin sanotaan, että niin kuin demokratia on hyvä vaan siinä määrin, kun se edistää lisää sitä samaa. Eli ikään kuin, jos tavallaan ne arvot, mitä haluaa edistää julkisessa elämässä, niin on ikään kuin vääriä joidenkin ihmisten näkemyksien mukaan, niin et ne ikään kuin, kuuluisi pitää jotenkin politiikan ulkopuolella. Ja ainoastaan silloin, kun ne tavallaan menee tämän ikään kuin hyväksytyn tavoitteen sisään, niin silloin tämä edistäminen on ikään kuin oikeutettua. Mutta siitä just herää tämä kysymys, että minkä hiton takia sitten on ylipäätään minkälaisia vaaleja, tai mihin tämmöistä prosessia tarvitaan, jos me tiedetään jo ne politiikan päämäärät, niin minkä takia ylipäätään valita ketään poliitikkoja. Eikö silloin voisi ihan yhtä hyvin vaan niin kuin laittaa virkamiehet asialle ja he hoitaa tätä hommaa niin kuin tästä ikuisuuteen? Kyllä, joo, siis tämähän on ollut tavallaan nimenomaan hyökkäys demokratiaa kohtaan, että tällä tavalla esimerkiksi sanotaan, että vaikka vaalitulos, joka oli täysin laillinen ilman epäselvyyksiä, että sanotaan vaikka, että se on vallankaappaus, tai sanotaan, että Trump on Hitler, niin tässähän nimenomaan yritetään poistaa legitimiteettiä siltä demokraattiselta prosessilta ja kaikilta niiltä äänestäjiltä, jotka äänestivät tätä henkilöä. Ja sitten nämä niin kuin samat henkilöt puhuu siitä, että voi kuinka demokratia on vaikeuksissa. Itse kuitenkin samaan aikaan edistäen tällaista niin kuin epädemokraattista diskurssia ja ajattelutapaa. Joo, ja myös se, että meillä on kaikenlaisia kansainvälisen politiikan professoreita, jotka antaa niin kuin hyvinkin värikkäitä tulkintoja siitä, että mikä on jonkun kansainvälisen lain sopimuksen tai sen tulkinnan niin kuin vastaista. Mutta käsittääkseni kaikki, mitä Trump on tällä hetkellä tehnyt, niin on ollut täysin laillista. Ei ole mitään syytä epäillä sitä, että Trump olisi niin kuin
prosessin suhteen tai oikeastaan minkään mukaan lainsäädännön suhteen toiminut mitenkään lainvastaisesti. Joo, Ja kyllä, kyllä. Eli siis tässä on nyt se, että pitää muistaa se, että erityisesti jos puhutaan vaikka vallankaappauksesta, niin tässä nyt voisi olettaa, että kun puhutaan Mussolineista ja muista, että Trump olisi esimerkiksi ottanut itselleen jotain valtaoikeuksia, jotka hänelle eivät kuulu, tai sellaisia, että hän olisi ikään kuin laajentanut tätä presidentin tehtävää johonkin tällaisen diktatoriaaliseen suuntaan näiden valtaoikeuksien suhteen. Mutta jos me katsotaan, että mitä on tapahtunut, niin tämähän ei ole totta. Trump ei ole laajentanut mitään valtaoikeuttaan. Hänellä on täsmälleen samat valtaoikeudet kuin presidentti Obamalla oli. Ilmeisesti silloin kukaan näistä demokratian vahdeista eivät huomanneet, että presidentillä on diktatoriaaliset valtaoikeudet, kun he sattuvat tykkäämään tästä presidentistä. Et siinä olisi ollut esimerkiksi hyvät 8 vuotta aikaa kaventaa näitä presidentin valtaoikeuksia, jos niiden laajuus jotenkin huolestuttaa. Näin ei kuitenkaan tehty. Eli se, että Trump toimii niillä samoilla laillisilla valtaoikeuksilla, jotka hänelle on annettu, siitä voitaisiin keskustella, että onko tällainen valtaoikeus oikein, tai onko se turvallista tai järkevää. Mun mielestä ei. Eli se mun henkilökohtainen mielipide on se, että Yhdysvaltain presidentillä on liian laajat valtaoikeudet monissa asioissa, ja että sitäkin historiallista taustaa voidaan tietenkin pohtia, että mistä se johtuu. Jotkut sanoo, että se johtuu Yhdysvaltain perustuslaista, no se ei ole ihan tarkalleen ottaen totta, vaan ehkä niin kuin totuus on lähempänä sitä, että aikaisemmat presidentit ovat ikään kuin tapaus kerrallaan laajentaneet näitä valtaoikeuksia vähitellen ja vuosisatojen saatossa, ja nyt sitten ollaan päädytty tähän tilanteeseen, missä ollaan. Ja sitten tosiaan tuo, minkä sanoit, että kun paljon puhutaan siitä, että Trump olisi rikkonut jotain lakia, niin toistaiseksi, niin kuin jos nyt itse ymmärrän oikein, niin siitä, että onko lakia rikottu, niin yleensä siitä päättää tuomioistuimet ja tuomarit, ja näistä asioista ei ole toistaiseksi päätöstä. Ilmeisesti nyt on ollut joku alustava päätös liittyen tähän maahantulokieltoon, ja että se on nyt, se prosessi on siellä käynnissä, eli että sen päätöksen lainmukaisuutta tutkitaan, että onko se perustuslain mukainen, koska presidentillähän annetaan Yhdysvalloissa laajat valtaoikeudet kaikissa sellaisissa asioissa, jotka liittyy kansalliseen turvallisuuteen, ja nämä valtaoikeudet on Trumpilla, mutta sitten toisaalta heillä on ehkä muita perustuslain pykäliä, jotka saattaa olla ristiriidassa, ja nyt sitten puntaroidaan, että miten sitä lakia tulisi tässä asiassa tulkita, mutta että koko tämä väite siitä, että Trump olisi nyt rikkonut lakia tai laajentanut valtaoikeuksiaan johonkin diktatorialliseen suuntaan, niin molemmat nämä väitteet on täyttä puppua. Se tuntuu sikäli niin kuin oudolta, että se olisi niin kuin erityisesti perustuslain vastaista, koska niin kuin ainakaan Kennedyn valtaan tai presidentinvaltaan asti, niin Yhdysvaltain maahanmuuttopolitiikka oli erittäin niin kuin fokusoitunutta tiettyihin maihin. Eli siis käytännössä niin kuin kolmannesta maailmasta Yhdysvaltaisen pääsy oli käytännössä niin kuin mahdotonta tai hyvin vaikeaa. Ja sitten Kennedyn jälkeen niin tämä maahanmuuttopolitiikka niin kuin muuttui Yhdysvalloissa. Eli siitä tuli ikään kuin tasa-arvoisempaa suhteessa koko maailmaan. Eli siinä ikään kuin ei suosita niin kuin tiettyjä maita tai alueita. Mutta sitten tuntuisi oudolta myöskin, että niin kuin 60-luvulla asti niin kaikki Yhdysvaltain presidentit tulkitsivat perustuslakia väärin suhteessa tähän niin kuin asiaan. Joo, ja kaikki korkeimman oikeuden tuomarit ja niin edelleen. Parista vuotta meni väärin tulkinnat siinä. Joo, tuntuisi tosi kummalliselta. Tämä maahanmuuttopolitiikka, mä muistelisin, että se aikaisempi oli, aikaisemmat niin semmoiset isot linjaukset oli Coolidgein kaudelta 1920-luvulta, ja nehän oli käytännössä täysin rotuopillisia. Eli siellä oli tällaisia, ihan suoraan tulkitaan, että halutaan tietyn rotuisia ihmisiä mieluummin. Ja tämä oli siis siihen aikaan aika tyypillinen ajattelutapa, ja siis jos miettii vaikka kansalaisoikeuksien toteutumista, tämä Lyndon B. Johnsonin 64 ajama päätös, ja siis samoihin aikoihin tehtiin tämä maahanmuuttoon liittyvä muutos, niin tässä tietenkin herää sellainen tietty,
tietty kysymys, kun puhutaan tästä niin kuin Trumpin historiallisuudesta että, ja tästä demokratiasta, että milloin, jos Yhdysvaltain demokratia on nyt päättymässä, niin tietenkin voitaisiin kysyä, että no milloin se sitten alkoi. Että, tavallaan se, että löytyy, jos katsoo aikaisemmin presidenttejä, heidän päätöksiään tai lausuntojaan tai mitä tahansa, niin Trump ei pääse edes top 10 kauhistuttavuudellaan monissakaan näistä asioista. Että tavallaan se, mikä tässä on ironista, koska jokainen lehti ja pääkirjoitus nyt toitottaa siitä, että kuinka pitäisi opiskella historiaa ja ymmärtää historiaa tarkemmin. Ja kuitenkin selvästi huomaa, että kukaan näistä henkilöistä ei ole tutustunut Yhdysvaltain historiaan, tai he tietäisivät, että Trump edustaa jopa tietynlaista jatkumoa siellä, että minkälaisia arvoja siellä on korostettu. Joo, tuli vaan, muistan sellaisenkin, että muistaakseni esimerkiksi irlantilaisia ja italialaisia ei niin kuin pitkään aikaan pidetty valkoisina ollenkaan Yhdysvalloissa, ja heidän maahantuloa yritettiin estää ja hankaloittaa mahdollisimman paljon, koska koettiin, että se heidän maahansa tulo jotenkin vaarantaa tämän yhdysvaltalaisen projektin. Kyllä. Joo, siis tämä on mielenkiintoista siinä mielessä, että niinku tällainen todella kova maahanmuuttokeskustelu on ollut Jenkeissä käynnissä, en mä tiedä, vajaa parisataa vuotta. Ja samoin tällainen demokraattinen populismi, josta puhutaan, että nyt on populismin nousua, niin sanotaan, että se on ollut ainakin 1830-luvulta Jenkeissä. Ja se, että käytännössä Yhdysvallat on maailman vanhin yhtäjaksoinen demokratia, vakain demokratia, jossa ei ole koskaan tapahtunut vallankaappausta. Eli käytännössä se, että silloin kun Suomessa vielä niin kuin joku, meillä oli vielä täällä keisari ja täällä joku Hegelin ajattelu oli kuuminta hottia, niin jo silloin niin, eikö se ole edelleen kuuminta hottia? On, siellä, on se edelleenkin tällainen valtiouskoisuus ja valtiokeskeisyys edelleenkin ihan kurrenttia materiaalia, mutta se, että tosiaan tämän tyyppistä kampanjointia on käyty Jenkeissä todella pitkään ja melkein mikä tahansa näistä Trumpin kampanjan, oli se sitten viesteistä tai keinoista, niin voidaan löytää jostain Yhdysvaltain historiasta, että tällaista on tapahtunut aikaisemminkin, niin se järjestelmä ei ole koskaan romahtanut, eikä se ole koskaan tapahtunut vallankaappausta, ellei sitten halua laskea näitä tavallaan presidentin, esimerkiksi presidentin tai liittovaltion vallan laajennuksia, ellei niitä nyt sitten halua alkaa laskea vallankaappaukseksi, niin kuin jotkut katsovat, että esimerkiksi Washington ryhtyessään presidentiksi, että tämä oli jo eräänlainen vallankaappaus tälle alkuperäiselle itsenäisyysjulistukselle, tai esimerkiksi Lincolnin valtaoikeuksien laajentaminen sisällissodan aikana, joka antoi tietyn ennakkotapauksen siitä, että mitä presidentti voi tehdä sodan aikana. Esimerkiksi tämä, että henkilöitä voidaan pidättää ilman syytteitä, eli tämä niin sanottu habeas corpus -periaatteen rikkominen, jota sitten myöhemmin esimerkiksi George W. Bush käytti Guantanamo Bayssä samalla tavalla. Niin tämä on siis sieltä sisällissodan ajalta, jolloin Lincoln presidenttinä tulkitsi, että presidentillä onkin tällainen kiva valtaoikeus, jota tietenkään perustuslaki ei ole presidentille ole koskaan antanut. Se on mielenkiintoista tavallaan tarkastella sitä Yhdysvaltain historiaa, koska siinä tavallaan näkee myös sen ikään kuin vallan mekaniikan laajentumisen. Eli se, että sulla sattuu semmoisia historiallisia anomalioita, milloin sattuu jotain, tulee jonkinlainen kriisi, tulee joku semmoinen tilanne, mihin tavallaan ne normaalit vallankäytön reunaehdot ei ikään kuin enää riitä. Että pitää vastata sotatilaan tai pitää vastata niin kuin jonkun vieraan vallan jonkin pahantahtoisen toimintaan valtion sisällä tai pitää vastata terrorismiin tai näin. Mikä johtaa siihen, että okei, sit niitä valtaoikeuksia laajennetaan ikään kuin siitä lähtökohdasta, että nämä ongelmat voidaan korjata laajentamalla valtaoikeutta. Ja se saattaa pitää paikkansa tai olla pitämättä.
Mutta se vanta-oikeus, joka on tehty siihen tiettyyn kontekstiin ja tiettyyn tilanteeseen, niin se ei enää koskaan ikään kuin palaudu sillä aikaisemmalle tasolle, vaan se jää niin kuin elämään osaksi sitä niin kuin vallankäytön repertuaaria. Ja sitten yleensä ei kulu ihan hirveän pitkää aikaa siihen, kun joku keksii tavallaan uuden tavan käyttää sitä ja tulkita sitä. Sitten me ihmetellään, kun Obama pommittaa roboteilla lapsia jossain vieraassa maassa ilman oikeudenkäyntiä. Niin, että perustuslaki ei taida sanoa mitään tästä, että onko tämä laillista. Joo, että mitäs tämä nyt sitten oikein olikaan ok. Että niinku, perustuslaki nyt ei muistaakseni ihan niinku sallinut tätä. Mutta se on mahdollista nimenomaan niiden niinku hetkittäisten, inkrementaalisten ja vähän isompien niinku valtaoikeuksien kasvattamisen kautta pikkuhiljaa. Eli se niinku perustuslain antama suoja nimenomaan yksilön oikeuksille, niin se pikkuhiljaa murenee aina niin kuin presidentistä presidenttiin ja senaatista ja haussista seuraavaan. Et aina kun annetaan periksi, niin se ei ikinä palaudu sinne. Se vallan laajentuminen on yhtä pysyvää kuin mikä tahansa autovero tai muu kielto tai rajoitus. Et ne on aina pysyviä. Ne ei koskaan palaudu. Eli jopa siinä määrin, että kun niitä harkitaan, niin tavallaan tämä pitäisi jotenkin pystyä sisällyttämään siihen kalkyyliin. Että tätä ei ainoastaan tulla käyttää tähän, vaan joku tulee käyttää tätä väärin, todennäköisesti paljon enemmän kuin mitä sitä käytetään tähän näin. Kyllä, ja siis jos mietitään historiallisena dokumenttina esimerkiksi Yhdysvaltain perustuslakia, niin, ja sehän on ihan mielenkiintoista luettavaa, niin käytännössä sehän on vaan kieltoa toisensa jälkeen sille, mitä hallitus saa tehdä, mitä hallitus ei saa tehdä. Eli siinä on asiakirja, joka on lähestulkoon suunniteltu siihen, että yritetään estää hallitusta toimimasta ja yritetään välttää vallan keskittymistä ja vallan väärinkäytöksiä. Tietenkin, ja siis onhan se ihan hyvin kestänyt historiallisesti, mutta tavallaan se suuri yhteiskunnallinen koe, joka alkoi sieltä Yhdysvaltain itsenäistymisjulistuksesta, niin on ikään kuin edelleen käynnissä, ja voidaan nähdä, että siinä on tapahtunut tällaista jatkuvaa eroosiota sen perustuslain suhteen. Onko yksilöoikeudet sitten jotenkin peruuttamattomalla tavalla ikään kuin vastakohta demokratialla, vai voidaanko nämä jotenkin yhdistää jollain mielekkäällä tavalla? No mä sanoisin niin, että ainakin se mielekäs tapa lähteä käymään sitä keskustelua olisi se, että niitä ei ikään kuin pidettäisi yhtenä ja samana asiana. Eli usein huomaa tällaista keskustelutyyliä, joissa sanotaan, että meidän on tärkeää puolustaa demokratiaa ja ihmisoikeuksia. Tai että meidän on tärkeää puolustaa demokratiaa ja liberalismia. Tai liberaalidemokratia, tai jotain tämän tyyppistä. Ja tavallaan niin kuin ei lähdetä erottelemaan näitä käsitteitä ja mitä niiden keskinäiset ristiriidat pitää sisällä, vaan ikään kuin, niin kuin ajatellaan, että ne on joku sellainen yksi kiva paketti. Mutta kun me käytetään jotain tällaista fraasia, niin kuin vaikka demokratia ja yksilön oikeudet, niin itse asiassa se on hyvin lavea ilmaisu. Niin eikö liberalismi tullut kuitenkin ihan hyvin toimeen aika pitkään ilman tätä demokratiaa? Joo, ja tämä on tällainen, mikä on omalla tavallaan ihan mielenkiintoista huomata, että liberalismi ei suinkaan ole mikään demokratian aikaansaannos, vaan että sehän tuli ennen demokratiaa, ennen yleistä äänioikeutta, ja että on olemassa liberaaleja järjestelmiä, jotka eivät ole demokraattisia, mikä on ihan hauska, ja voidaan ehkä miettiä sitä myöhemmin siinä, että jos pohditaan sitten, että onko tälle meidän nykyiselle demokratialle jotain, onko siihen olemassa jotain parannusehdotuksia, onko sille olemassa jotain järkeviä vaihtoehtoja, vai että onko tämä nyt parasta, mihin me pystytään. Niin nämä on ihan sellaisia niin kuin hyviä ajatuksen herättäjiä huomata tämä. Mutta että joo, siis tämä on se lähtökohta, ja että tosiaan nämä ehkä pitäisi niinku erottaa toisistaan, että kun me puhutaan demokratiasta, niin mistä me puhutaan? Kun me puhutaan ihmisoikeuksista, niin mistä me puhutaan? Koska ne ei missään nimessä ole yksi sama asia. Ja sitten voitaisiin päästä sellaiseen
hedelmällisempään keskusteluun. Ja mun mielestä se niin kuin avainkysymys tässä on se, että mitkä on ne asiat, joista demokraattisesti päätetään. Ja tämähän on se ydin. Ja tätä rajaahan ei esim. Tällaisessa niin kuin sosialisti-Suomessa tykätä tehdä, koska me ollaan vähän niin kuin totuttu siihen, että vähän kaikesta voi päättää demokraattisesti. Ja että tällaiset yksilön oikeudet, että ne on jotain tällaista erityisesti ehkä omistukseen liittyen, mutta muutenkin, että ne on vähän tällaista uusliberalistista hapatusta. Eli että kun demokraattisesti päätetään niin, ja ajetaan kivoja asioita, niin silloin voidaan runnoa näiden yksilön oikeuksien ohi. Mutta tämä tavallaan se suoja pitäisi siinä ymmärtää, että ne yksilön oikeudet, niitä pitää suojella myös demokratialta. Joo, ja se on jännittävää, että miten tavallaan asiat, jotka olisi niin kuin ihan hirvittäviä ikään kuin yksilöllisinä päätöksinä, muuttuu jotenkin kunnioitettavissa, kun ne viedään demokraattisen päätöksenteon piiriin. Jos mä kysyisin sulta, että tavallaan pitäisikö sun voida päättää siitä, että kenen kanssa mä menen naimisiin, niin ainakin toivottavasti sanoisin, että ei helvetissä, että asia ei kuulu mulle millään tavalla, ja miksi saisi kysyä tollaisia. Mutta sitten me ikään kuin otetaan jotenkin annettuna se, että sitten on ihan ok tavallaan demokraattisesti päättää siitä, että kuka saa mennä naimisiin, niin kuin mitä sukupuolta olevan ihmisen kanssa ja kuinka monen ihmisen kanssa. Että tämä onkin jotenkin yhtäkkiä sellainen asia, mistä sitten kun me vaan niin kuin kerääntyy tarpeeksi paljon ihmisiä jonnekin koppiin äänestämään, niin tässä prosessissa tapahtuu jotain taiaumasta ja yhtäkkiä tuollainen hieno asia. Siitä tuleekin hyvä idea. Joo. Tai niin kuin... Joo, ja sitten ihmetellään, että miten ihmiset on jotenkin ajautuneet vastakkain ja että yhteiskunnassa on jännitteitä. Niin onpa tosi jännä, että kun ihmiset laitetaan päättämään toistensa asioista niin, että heidän intressinsä ja arvonsa ovat ristiriidassa keskenään, että siinä syntyy jotain jännitteitä, että olisikohan tähän nyt mitään sellaista yksinkertaista ratkaisua, niin kuin vaikka se, että jättäisi vaan ihmistä rauhaan ja ottaisi nämä päätökset sen demokraattisen päätöksenteon ulkopuolelle ja jättäisi ne päätökset sinne, minne ne kuuluu, eli sinne ihmiselle itselleen. Ja varsinkin, kun niissä ei tunnu olevan mitään niin kuin linjaa. Että periaatteessa ihan sama ihminen voi olla sitä mieltä, että et sä et saa hakea ne aamu 9 kaljaa kaupasta, että sun ei pitäisi voida päättää tästä. Mutta esimerkiksi tämä meidän, niin kuin, meidän geopoliittiset puolustusratkaisut on semmoisia, mihin sut ehdottomasti pitää niin kuin, ottaa mukaan. Tämä on semmoinen, mistä ei voida päättää mitenkään niin kuin, ilman teitä kaikkia. Koska... Joo, siis tämä on ihan totta, että meillä on tällainen ihan, niin kuin, ihan rationaalinen järjestelmä, jossa lähdetään siitä, että mä en ole niin kuin kykenevä päättämään siitä, että saanko mä hakea kaljaa 10 kaupasta, mutta sitten mun pitäisi päättää jostain Lähi-idän geopolitiikasta ja olla siitä hyvin informoitu ja tehdä tällaisia valistuneita päätöksiä. Että on jopa niin kuin, tämä järjestelmä skitsofreenisyys on sillä tasolla, että sitä on niin kuin vaikea varsinaisesti kritisoida, että sitä vaan tekee mieli pilkata eri tavoilla. Että tavallaan nämä niin kuin demokratiatutkijat ja muut, että onko ne koskaan itse pysähtyneet pohtimaan tällaisia juttuja, että jos joku alkaisi suunnittelemaan tällaista järjestelmää, niin ilmeisesti varmaan kukaan ei päätyisi näin hulluun lopputulokseen. Ei, mutta varmaan se syy siihen, että minkä takia kuka tahansa niin kuin narkkari pystyisi suunnittelemaan usein paremman järjestelmän kuin tavallaan se, mikä meillä on tällä hetkellä, on nimenomaan se, että siihen on tuotu niin monia ihmisiä ikään kuin pakotettu ne mukaan luomaan sitä päätöksentekoa, joiden kanssa ne ei oikeastaan halua olla missään tekemisissä. Eikä niiden välttämättä kuuluisi olla sen kanssa missään tekemisissä. Et me ollaan jotenkin otettu tämmöinen kummallinen ajatus, että demokratia ei ole ainoastaan prosessi, missä preferenssejä voidaan edustaa jollain tavalla, että voidaan edetä tiettyihin päämääriin, vaan se on jotenkin tämmöinen itsessään hyvä asia, joka jotenkin luo meille identiteetin, jonka kautta me niinku elämme tässä maailmassa. Että on tärkeää edistää demokratiaa. Ja se voi olla totta. Jossain kontekstissa voi olla tärkeää edistää demokratiaa. Mutta musta tässä välillä ihan hyvä miettiä sitä, että niin kuin, mihin asioihin sitä demokratiaa nyt varsinaisesti haluaa edistää ja mistä syistä. Niin, siis voisi ehkä sanoa, että tällainen
on tärkeää edistää demokratiaa, että se on lausena tällainen vähän yhtä järkevää kuin Make America Great Again. Että ei se tarkoita yhtään mitään, ja riippuen keneltä kysyt, se tarkoittaa ihan eri asioita, ja se kuulostaa ihan hyvältä. Mutta loppujen lopuksi ei ole mitään muuta kuin slogan. Joo, ja tota, joo, tavallaan niin kuin, jos tarkastellaan sitä ihan niin kuin käytännön päätöksentekoprosessina, niin sehän on aika huono. Et ensinnäkin se, että sulla on, niin kuin, sulla on ainoastaan kerran neljässä vuodessa niin aggregaatiossa sä keräät niin kuin hyvin vaillinnasta informaatiota hyvin niin kuin epätäydellisen palautejärjestelmän kautta. Niin kuin, ja tämä on molempiin suuntiin epätäydellinen, niin kuin hyvin epätäydellinen, että sekä niin kuin äänestäjä että niin kuin sen äänen kohde, niin heillä on hyvin vaikeaa niin kuin selvittää sitä, että tavallaan mistä syistä heidät valittiin ja erityisesti etenemään, niin kuin edistämään mitä asiaa. Saatika sitten se, että jos on 200 ihmistä, jotka käy tällaista niin kuin, tavallaan tinkii tai käy kauppaa siitä, että missä järjestyksessä he ikään kuin luopuvat joistain edustamistaan tavoitteista suhteessa näihin kaikkiin muihin tavoitteisiin. Tähän ei ole erityisen hyvä tapa tavallaan selvittää tällaista kansan yleistahtoa tai toivottua toimintatapaa, jolla mennään eteenpäin. Kyllä, ja siis tietenkin me huomataan se, siis monissa arkissa esimerkkeissä me huomattaisiin se, että eihän mitään kansan yleistahtoa olemassakaan, että se niin kuin ajatuskin on ihan kauhea. Että se, että jos me katsotaan vaikka jotain, vaikka autokauppaa, että niin kuin ajatus olisi se, että jokaisella pitää olla sellainen yleistahdon mukainen auto. No se on nyt sitten joku Lada, ja niin kuin voisi tietenkin ajatella, että no ihmisillä on vähän erilaisia automakkuja, ja jotkut ei halua autoa ollenkaan, ja näin. Että niin mistä me ollaan saatu päähän, että sitä yleistahtoa pitäisi tässä asiassa edes kysyä. Mutta meillä on tuhansittain ja tuhansittain tällaisia asioita, joista esimerkiksi Suomessa tätä asiaa kysytään. Ja se, että jos katsoo tätä päätöksentekojärjestelmää, katsotaan vaikka Suomesta viimeisen 10 vuoden ajalta, niin se, että meillä olisi todennäköisesti parempaa lainsäädäntöä, jos meillä olisi joku niin kuin humalainen apina heittämässä tikkaa taulun silmät kiinni, tai että meillä olisi eduskunta valittu vaan ottamalla puhelinluettelosta 200 satunnaista nimeä laittu ne sinne päättämään. Että tavallaan tämä, että nämä ihmiset, jotka puolustavat tätä demokratiaa, niin ne ei nyt ehkä ole kauheasti pysähtyneet pohtimaan sitä, että niin kuin kuinka uskottava järjestelmä, kuinka hyvin toimiva järjestelmä se on, mitä he puolustavat. Ja he ikään kuin puolustavat vain jotain tällaista niin kuin demokratian ideaalia, joka ei näytä kauheasti toteutuvan. Ja joka myöskin tarkemmin analyyttisesti tarkasteltuna, niin jokainen äänestäjä on sitten eri mieltä, että mitä se edes tarkoittaa. Niin tavallaan, onko se demokratian ideaali edes kovin ideaali? Siis se, että niin kuin... Mun mielestä ei ole. Et tavallaan tämä on se, että jos katsotaan historiallisesti, niin demokratia ehkä syntyi tietynlaiseen valtatyhjiön tilanteessa, jossa monarkia menetti tietynlaisen kriittisen määrän uskottavuutta ja sitten piti laittaa jotain tilalle. Että ei se varmaan ikinä ollut mikään sellainen niin kuin täydellinen hallintajärjestelmä tai tapa päättää ihmisten elämistä, vaan se on syntynyt tällaisena kompromissina tähän tilanteeseen ja lähtenyt siitä sitten elämään omaa elämäänsä. Mutta onko meillä mitään tavallaan uskottavia vaihtoehtoja? Eli jääkö meillä ainoastaan se tämmöinen tietynlainen niin kun, toteamus siitä, että tämä on silleen aika hirveä järjestelmä ja niin kun, monessa suhteessa epätoivottava, ja me nähdään vähänkin pidemmällä aikavälillä, että tämä ikään kuin korruptoi ikään kuin itsensä. Siinä on semmoisia tiettyjä mekanismeja, jotka ajan kuluessa vahvistaa sen järjestelmän negatiivisia tendenssejä. Kaikenlaiset erityisryhmät ikään kuin valloittaa sen järjestelmän eri osista, ja se niin kuin luo tällaisia konflikteja, mitkä ikään kuin ei olisi olemassa ilman, että ihmiset pakotetaan mukaan ikään kuin päättämään asioista, mitkä ei heille välttämättä kuuluisi muuten kuin tämän järjestelmän kautta. No sikäli, mikä mä oon tämän asian oikein ymmärtänyt, niin
esimerkiksi demokratiatutkimuksessa, mihin jo tuossa aikaisemmin hieman viitattiin, ilmeisesti vähän samalla tavalla kuin sosialismitutkimuksessa, niin on lähdetty siitä, että vastaus kaikkiin demokratian ongelmiin on lisää demokratiaa. Ah, sitten se EU-tutkimus on hyvin samanlainen. Sehän joo, EU, epäilemättä, että jos EU ei toimi, niin lisää EUta, ja joo, jos sosialismi ei toimi, niin lisää sosialismia ja niin edelleen. Että tavallaan siinä ei... Jos joku sosiaalinen ohjelma ei toiminut, niin kyse oli siitä, että se saa liian vähän rahoitusta. Kyllä. Joo. Mikä tietenkin rikkoo tällaisia ihan niin kuin alkeellisia tieteellisen tai kriittisen ajattelutavan perusteita. Eli pohtia sitä, että mikä vaihtoehtoinen hypoteesi voisi selittää tämän saman empiirisen materiaalin. Eli joo, siis niin kuin demokratiatutkimus näkyy just sitä, että se vaikuttaa olevan ihmisiä, jotka ei ole koskaan kuulleet yhtään argumenttia heidän argumenttiansa vastaan koskaan, mikä on aika huvittavaa ottaa huomioon, että nämä ihmiset tekevät sitä vielä työkseen. Eli se, että onko demokratialle jotain mielekkäitä vaihtoehtoja, kyllä mun mielestä on. Se, että mitä se sitten, minkä muodon se sitten ottaa, niin se näkyy, se sitten ikään kuin on empiirinen kysymys jälleen, mutta ainakin hypoteesina voisi sanoa, että ihan hyvinkin voitaisiin ajatella, jos nyt unohdetaan nämä monarkkiat ja aristokratiat ja muut, mitä aikaisemmin on kokeiltu, niin se, että yksi ratkaisu demokratian ongelmiin voisi olla vaan se, että me lisättäisiin sitä yksilön oikeuksien piiriä ja me vähennettäisiin niitä asioita, joista demokraattisesti päätetään. Ja tämä olisi yksi tapa. Eli tavallaan ei niinkään, että me jotenkin lopetetaan demokratia tai annetaan parlamentin valtaoikeudet diktaattorille, vaan ikään kuin, että pyritään tekemään siitä politiikasta irrelevantimpaa. Eli että ihmiset voisivat elää elämänsä ilman, että heidän tarvitsee olla kiinnostuneita politiikasta, että mitä siellä tapahtuu. Eli siis minulla on käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että olisi niin kuin hyvin tiukkaan rajattu perustuslaki, olisi niin kuin hyvin ikään kuin minimaalinen tavallaan lista niistä asioista, mitä demokraattinen päätöksenteko koskee. Ehkä vähän herättää kysymyksiä siitä, että miten tämmöinen lista voitaisiin ehkä koostaa. On ehkä vaikea niin kuin löytää mitään niin kuin erityisen järkevää yksimielisyyttä. En tiedä, voitaisiko tämmöinen päättää demokraattisesti, ei todennäköisesti voitaisi. Ja varmaan myös se, että usein markkinat on parempi aggregaatti ihmisten preferensseille kuin sitten demokraattinen päätöksenteko, niin varmaan markkinoiden roolin kasvattaminen. Eli korvataan sitä demokratiaa markkinoilla. Mikä kyllä, ja kuulostaa. Kyllä, ja tietenkin tämähän on paljon, ainakin osa tästä, mitä mä sanoin, on myös sellaista, mitä esimerkiksi republikaanit tai osa Trumpin kannattajissa Yhdysvalloista on myös sanoneet ikään kuin perustelunaan, että he ikään kuin kokee, että tällainen liittovaltion puuttuminen heidän asioihinsa, heidän elämäänsä, heidän arvoihinsa on mennyt liian pitkälle. Ja se on usein sellainen yksi peruste, minkä takia he äänestää sitä republikaanikandidaattia siellä. Mutta tietenkin se toteutustapa olisi sitten tietenkin ehkä ihan oman lähetyksensä aihe, mutta se, että ehkä tähän lähetykseen voisi sanoa sen, että esimerkiksi demokratiatutkimuksessa olisi ihan kivaa, että se niin kuin pääsisi pois tällaisesta, koska nythän se on enemmän kuin tällainen niin kuin ammattikorkeakouluaine tai aihe, että siitä puuttuu sellainen niin kuin tieteelle ominainen tapa pohtia kriittisesti omia oletuksiaan tai tehdä uutta empiiristä tutkimusta tällaisella kriittisellä tieteellisellä menetelmällä. Ja se on enemmän tällaista ikään kuin demokratian toimeenpanemista. Eli että me olemme jo päättäneet, mitä mieltä me olemme, ja nyt me pohdimme, miten se pannaan demokraattisesti käytäntöön, ja vastaus on 9 kertaa 10 se, että demokratian ongelmat ratkeavat lisäämällä demokratiaa, mikä tietenkin on ihan kiva hypoteesi, paitsi että se saattaa olla väärin.
Joo, ja myös se, että tuntuu olemaan tämmöinen tendenssi ikään kuin löytää nimenomaan lisää tämmöisiä paikkoja, mihin sitä voidaan tunkea. Eli tavallaan kun on kasvatettu ja valtava julkinen sektori ja ikään kuin jollain tasolla ainakin viety se ikään kuin äärimmillään, niin moni professori, jopa itse Helsingissäkin on nähnyt hyvänä tällaisen kehityksen, missä niin kuin demokratiaa ruvetaan tunkemaan nyt vaikka sitten yrityksiin. Eli tavallaan nähdään ongelmana se, että yritykset, jotka toimivat yhteiskunnassa, ja koska yrityksillä on vaikutuksia yhteiskuntaan, niin myös ne yritysten pitäisi olla jotenkin demokraattisessa kontrollissa. Mm. Kyllä, ja niin kuin tässä mielessähän tämä demokratia on yleensä vaan tällainen kierreilmaus sosialismille, koska sitähän se sitten käytännössä on. Mm. Että esimerkiksi jos yksityiset yritykset siirretään demokraattiseen kontrolliin, niin kyse on silloin sosialismista kaikilta muilta osin kuin nimeltään. On, ja siis se, että niin kuin, tästä edelleen herää se kysymys, että minkä takia niin kuin, että yleensä yrityksillä on jotain sellaista informaatiota, minkä takia ne menestyy markkinoilla, ja joiden niin kuin valossa ne tekee päätöksiä. Et miten tämä niin kuin demokraattinen päätöksenteko ikään kuin parantaisi tätä yritysten toimintaa ja kilpailukykyä? Tai ylipäätään siinä on taas joku sellainen demokratian taikapöly taustalla, että ikään kuin ajatellaan, että nämä äänestäjät, jotka nyt ainakin lehtitietojen mukaan ovat usein vielä tyhmiä ja juntteja ja saattavat tykätä jostain Trumpista, niin se, että heillä yhtäkkiä sitten olisikin jotain tällaista niin kuin älyä ja osaamista ja kokemusta ja intressejä tehdä oikeita päätöksiä. Niin siitä, että mulla on tosi epäselvää se, että jos ne nyt sitten kuitenkin niin tavallaan ne äänestää sitä väärää niin kuin presidenttiä, joka on Stalin ja Hitler ja Mao Zedong ja kaikkea näitä, mutta sitten niillä on tosi hyvää niin kuin näkemystä siitä, että miten niin kuin SpaceXin pitäisi tavallaan suunnitella niin seuraava rakettimoottori niin kuin toisella kvartaalilla. Mm, kyllä. Miten tämä niin kuin toimii? Kyllä, ja siis tavallaan tässä, tavallaan mua on ärsyttänyt tässä keskustelussa paljon se, että mua ei haittaa se, että esimerkiksi presidentin valtaoikeuksia kritisoidaan. Mun mielestä niitä voidaankin kritisoida, ja se olisi ihan hyväkin ehkä, että näin tehtäisiin. Mutta tavallaan, että sieltä kritiikiltä putoaa pohja siinä vaiheessa, kun me tajutaan, että nämä samat henkilöt silloin, kun he saa haluamansa, silloin kun siellä on joku presidentti, josta he tykkää, tai tavallaan ne heille tärkeät tavoitteet rullaa nätisti, niin silloin heitä ei kiinnostakaan mitkään tämän järjestelmän tällaiset ongelmat tai dilemmat, jolloin tavallaan siinä on sellainen aika voimakas tekopyhyys ja se on tietty bullshitin tuoksu siinä touhussa, että ikään kuin se heidän strategiansa on se, että lisätään demokraattisen päätöksenteon valtaoikeuksia kaikille elämän osa-alueille, ja sen jälkeen luotetaan siihen, että meidän hyvispuolemme voittaa kaikki vaalit. Ja no tässä suunnitelmassa on yksi pieni aukko, jonka tietenkin mikä tahansa alkeellinenkin kriittinen ajattelu olisi paljastanut välittömästi. Pitäisikö meidän lopettaa näihin tunnelmiin? Kyllä, eli alkuperäinen kysymys oli siis se, että onko Yhdysvalloissa tapahtunut vallankaappaus, minkälainen meidän loppukaneettimme tässä nyt on? Tavallaan, jos se on käynyt, niin on niin kuin vaikea löytää mitään todisteita siitä. En siis täysin niin kuin poissulje tätä mahdollisuutta, mutta käsittääkseni vallankaappaus on edelleen, niin kuin, tai se vastakohta on tämmöinen niin kuin, laillinen vallansiirto. Mm. Ja tässä voisi antaa tällaisen, että niin kuin sanoja ei voi käyttää vaan miten haluaa, vaan että niillä on joku tietty merkitys sisältö. Toistaiseksi näin on vielä, mutta siis se kehitys niin, on menossa kyllä. Sen totuuden jälkeiseen aikaan kyllä, että tämäkin saattaa olla muuttumassa. Eli ei ole käynnissä vallankaappaus, jos tosiaan huolettaa se, että minkä takia Trumpilla on tällaiset valtaoikeudet, niin olisi ehkä kannattanut miettiä sitä, että minkä takia Obamalla on tällaiset valtaoikeudet, ja että näihin ehkä niin kuin näihin ajatuksiin ja näihin tunnelmiin ja tavallaan, että ehkä me lopetetaan tämä meidän suunsoitto siinä vaiheessa, kun nämä kriitikot ja demokratiatutkijat niin kuin harrastavat 5 minuuttia itsereflektiota
siitä, että minkä takia tähän tilanteeseen ollaan päädytty, mutta sitä en jää hengitystäni pidätellen odottelemaan, että näin tapahtuu, vaan tätä itkuraivaria saattaa olla tosiaan nyt ainakin 4 vuotta näillä näkymin tiedossa. Voi olla 8 tietenkin. Että... Kyllä mä sanon se, että sitä on 8 tiedossa. Tämä on tietysti niin kuin ehkä vähän aikainen ennustus, että tämä aikaisempihan oli ihan muutama päivä ennen vaaleja, mutta katsotaan mitä käy. Kierretään nyt vähän veistä haavassa kuitenkin tähän. Joo. Eli Jari Tottoshow toivottaa oikein hyvää päivää, iltaa, milloin ikinä kuuntelettekaan tätä, ja nähdään taas seuraavan kerran. Yes, moi. Morjens.